Aa. No ne on isompi homma sitten. Ja niitä suu. Au. Näppärä. Silver. Tää on pahan tästä. Ah, tässä on myös kulta. Tätä silveriä niitä rahat voin ottaa kivasti. Hmm? Niin, että rahaa kelpaa aina. Niin. Kuuluu tänne asti, kun tapaat noita helinekeijuja. Hauska, kun mulla on tää Dao-pao, ne on ihan what? Ai niin, mä en ois nähny sitä actionissa. Etkö? Mikä on muista? Ootpas. No sitten mä en vaan muista. Eiku joo, siellä siu servillä siinä alla joskus. Oliks se silleen, että tulee kysymysmerkki? Joo. Millä? Lähtee menee väärään suuntaan. Ihmessä. Yllättäen ei teho Wyverniin. Jei, Feather! Das ist gut. Das ist sehr gut, ja. Ha, kaksi kultaa melkein tosta kullasta. Thank you. Ja puoli kultarahaa tuosta hoppeista. Pommi loeta, stone blockia, D-plumia. Siis Soul of Lightit 17. Myyntihinta. Arva paljon. I don't know. 15 kullarahaa. 34 hopeeta. No ei oo kovin kummosia. No ei ole kyllä. On varmasti ihan paskoja. Mistä sä muuten sait askarreltua paskarreltua sen sun paos? En minä muista. Piikkipallo ja jotain. Ei kun niin, tähän tarvittiin niinkun noin yin ja yang osat. Mä en muista mistä ne sai. Ne oli jotain spesifejä vihuja, keltä sai ne kaksi osaa. Okei. Niin joo, piti tappaa... Hetkinen. Se meni jotenkin silleen, että piti tappaa jotain tyyli zombeja tota... What? Zombeja niin kuin aavikolla, joka oli tota Halolta. Ja sitten zombeja korrupti desertillä. Jotain tämmöstä tyyliin oli ne ehdot. Okei. Okay. Että sain noin kaksi palaa. Kun mun piti siellä omassa maailmassa vielä ihan vartavasten tehdä aavikot, mitkä oli Halouta ja korruptia, että mä sain niitä. Pystyykö tota Halouta Purification Powderilla hävittämään? Totta... Oho! Uusi Wyverni. Tää sai jotenkin. Olikohan se, että se oli Vile Powderilla? Aa. Okei. Ui. Joo, purification ei tee kyllä mitään. Älä nyt kuole siihen hyvän tänne. 6 lisää Soul of Lightia. Mulla olisi nyt 5. Ah, toinen! Hyvä. Rehutahan sitten siellä, kun niitä kertas spawnaille. Täällä on myös Feteri jäänyt sulle. Missä se on? Pikkusen kiirus. Mun lähtee henki ihan näillä hetkillä, koska mulla ei oo näppärästi healing potioneita. No, onneksi on kiinnostunut siusta, että mä oon tässä ollut paikalla. Joo, mä vähän keskityn tässä väistelemään. Ui, kun tuli! Oh shit.
Saattaa tosta sun repeateristäkin aika kivasti osumaan. Joo. Tässä varmaan itekin ottaa repeateri käyttöön. Ai perkele, kun jää korkealle. Ja siis meidän hoitsua. Jää. Perkele, kun jää korkealle. Shit. En yllä edes tällä... Oh for fuck's sake. Tuo on jotain rakennuspalikkaa, että me päästään tonne hakemaan noin. Itse asiassa, onko mä vähän tyhmä? No se nyt on aika triviaali kysymys, mutta tuota, onhan tässä puita. Mä rakennan näistä. God damn it. Paljon sulla olisi ollut laitteita? Parikymmentä. No, niistä yhä sitten siipiä sais. 27. Mulla on 15. 30 tarvittiin. Hyvä. Kerätään vielä muutama, niin saadaan kummallekin. Tuota... Paitsi tarvitaan niitä petereitä. Niin. Niitä tarvittiin mallia paljon. Ja siihen tarvittiin vielä niitä perhanan... Noita... Soul of Lightteja tai Frightteja vai mitä hemmettejä ne tuli. Olihan niitä nyt jonnin verran tulee jemmassa. Onks sulla kauheasti niitä? Mulla on aika vähän niitä. Toista kymmentä. Jompia kumpia. Varmaankin laitte. Tais olla. Ai vitsi. Mehän otan ite tämän kenestä. Taas musta kiinnostunut. On. Sieltä taisit olla korkeammalla, niin se sinusta kiinnostui. Mä olin niinku sinua alapuolella. No. Perkule. Ai, tuppa vielä. 10. Ihan sokkona ammoin. Ilmeisesti osui. Montako niitä sulkia tarvittiin? Melkein 10 per kappale. Melkein tulee katsottuna. Melkein. Mähän sanoin ne. Jaha. Hop. au. Menikö se sulla ryttyy äsken? Häh? Meni ihan ryttyy äsken tuo matotus. Oho! Kuka tuohon rakentanut tommosen blogin? Jaa. No. Noni. No. 16. Ai oli yhdessä. Niin. Ja toisessa oli 8. Aika hyvä. Sokkona. Mulla on 8 peteriä nyt. Ui! 9. 10. No, mulla ei oo yhtä. 1. Joo, okei. Okay. No sit niitä tarvitaan vielä muutama. Joo. Yllättävän hyvin näin kyllä droppii niitä. Mä en tiedä, onks ne... Ai. Jos mä pistän... Ah. Okei. Toi on kätevä. Kun painaa eskiä ja pistää lukkoon se inventaari, niin ei tuu paineltua noita inventaariossa olevia, kun ampuu tonne vasemmalle ylös. Ha? Kun painaa lukkoon se, mistä sä saat sen lukkoon? Siinä on lukon kuva, kun painat eskiä, niin tossa siinä sun hotbarin vieressä. Hiiren rulla toimii edelleen. Oh sweet. Joka on helvetin kätevä, kun minä painan jatkuvasti noita. Hyvä, että tulee tämmöset huomattua. Miljoonan pelitunnin jälkeen. Just miljoona kertaa painoin tuohon aivivippiin ja... Sitten mietin, että hetkinen, mitähän varten tuo lukko oli tossa?
Nää aika niinku tota... tehokkaasti käytetty nää minun nuolet. Mm. Spam, spam, spam. 13. Eli niitä on sitten niinku... 14 sulla. Mitä, sulla on yksi edelleen vai? Oh, täällähän on yksi. Niin, se on se. Ai. Ja sulla on nyt 14. Ooh, yeah. 15. Sulla oli edelleen se yksi. Mä heitin sen maahan, jonka sä keräsit, ai, se kun sä se. Sanoit, että ai täällä on yksi, jolloin mä sanoin, että se oli se. Ai. En mä nyt kaikkea sun sanomaan pysty kuuntelemaan. Niin, pysty, enkä halua kuunnella. No etenkään halua, edes pysty. Neljä kuuntelua. 17. 3 tarvis vielä. Tän nää makso nää vuodet? Ei varmaan paljon. How expensive can they be? Siinä ei ollut mitään sisällä, mutta on vähän rahaa. Niinpä muutan kuluja ottamalla tästä hoppeita. Thank you. Tuollahan on hopeita tuolla alareunassa. Tuolla suunnassa. Sataisit tippuu tosta Steamista. Ai tipuin. Vissiin niinku mulle hyppäsi, että thingy is playing. Ai jaa. No silloinhan se meinaa, että mä tipuin ja tulin saman tien takaisin. Niin no en mä tiedä, tipuit se siitä, mutta ainakin... Se ei kyllä taida Terrariassa vaikuttaa paskan verran. Ei se Terrariassa pitäisi vaikuttaa mitään, koska me ollaan suoraan tossa... Tai niinku mä oon suoraan IP:llä sun serverin yhteydessä. Se monin peli ei mene tuolta Steamin kautta. Thank god. Au! 78 damage tekee minun. No. Tää! 18. Noniin, bring it on. Splat. Mitä ne rakenti tämmösen seinän? En tiiä. Nää harpyt ei pääse sitä läpi. Tai mä otan porakonneella sen. No, perkele. Feather! Ai. Yksi vielä puuttuu. Niitä vyverneä kuitenkaan ihan koko ajan tuu. Ei, mutta aika monta niitä nyt kuitenkin pelivuorokauteen. Aha. Tuossahan tuo on, tuo Feather. Nyt se taitaa olla minusta kiinnostunut. Jep. Askiainen tappaa minut! Niinpä näköjään tekee. Hitto kun tuo yksi vielä tuo mikälien lepakko tuli kiusaamaan. Niin. Tois varmaan hyvä edelleenkin toi skythe, joka mulla oli valikossa. Wow, toinen. Kultakolikko. Aa, niin Vyvernistä varmaan se tuli. Se on melkein sieltä Taivassaaren oikealta puolta parempi hypätä alas, kun menee tonne kämpille takas. Ai. No kai, se on lähempänä. Ooh yeah. Oh yeah.